Hirmo täällä ja aloitetaan viikon joukkue tästä näin lahjoituksella vaihteen vuoksi. Kuten arvasitte, niin tää viikon joukkue on viimeinen viikon jengi ennen näitä totyjä, niin no tässä vaiheessa vuosihan on jo tässä maaliskuun puolta väliä pikkuhiljaa ollaan lähestymässä, niin se meinaa sitä, että moni vähän lopettelee huttia tässä vaiheessa ja niin käy myöskin nyt. Lahjoittajan puolesta, joka on osku 37 ja viestit menivät juuri tällaisella tavalla, näin simppeli se aika lailla on, että tässä tuli sitten myös kysymys, että haluatko varmasti, että hyväksyn tuon lahjoituksen, vaikka en käyttäisikään noita pelaajia. Vastaus oli, että joo, saat niistä rahaa ja lopetin Huftin pelaamisen. Että näinpä näin, tuossa te näette viestissä, että mitä siellä mahtaisi ollakin. Jotenka katsotaan täältä näin tämän lahjoituksen sisältö. Siellä on muutakin kuin Voracek, myöskin Brent Burns. Se 2757 coinsia siihen päälle. Ja Voracekkiä mä tuun todellakin käyttää teambuildissa. Sen jälkeen en tiedä, mitä sille tulee tapahtuu, enkä Burnsistäkään tiedä, mitä sille tulee tapahtuu. Mutta mä otan nää tästä näin ja kiitokset Osku37:lle ja tästä jatketaan sitten viikon joukkuevideon pariin. Tää oli pikaisesti tämmönen tähän alkuun, koska mulla on muutakin sanottavaa tässä. Kiitokset siitä, ja jos arvaatte kenties oikein, että mikä Voracekin tämä tuleva teambuildijoukkue on paikka siellä, niin arvatkaa ihmeessä kommenteissa, jos osutte oikein, niin no emme nyt mitään palkkiota lupaa, mutta saattaapa olla, että ei se niin helppoa ole, kun se saattaa vaikuttaa näin ensi alkuun. Tää tästä, ja jatkettakoon normimeiningeillä. Jihu, kiitos. Bruns 26, Boracek 50. Lähes 80 tonnin arvoinen lahjoitus. Ihan huippu. Remo täällä ja tämä on viikon joukkue 26. Viikko oli 10 vuonna 2016 plus edellä nähty lahjoitus ja lisää totyinfoa koskien niitä movembereita, mitä nyt on hirveästi porukka kysellyt siinä. Onhan se mukavaa, että ihmiset arvostaa ammattitaitoa, joten tässä videossa sitten tähän alkuun ihan kunnon kattava katsaa siitä, että millä movembereillä niin millä niistä on odotettavissa totykorttia ja kuinka todennäköisesti mun omasta mielestä. Mut sitä ennen katsotaan nää tän viikon joukkueen pelaajat läpi. Täältä löytyy Mark Scheifele, Sidney Crosby, Evgeni Malkin, Nino Niederreiter, Claude Giroux, Milan Lucic, Jason Jeffrey, Marc-André Pouliot, Sebastian Aho, Timo Meyer, Hunter Garland, Chase Havrilluk, Alex Galigaski, Thomas Hickey, Chris Letang, Dion Phaneuf, Oscar Hedman, Alex Grant, Philip Grubauer ja Petri Vehanen. Menneellä viikolla tuli 41 uutta korttia huttiin, 20 Team of the Weekia, 11 Milestonea, 5 Player of the Gamea, 4 Junior Flashbackia ja 1 Flashbacki. Ja muistakaa, Junior Flashbackia mä en käy mitenkään läpi kuin tämän dian muodossa, että tommosia tuli, ei kiinnosta sitä enempää. Jotenka sitten vielä ennen noita MOV kautta totu ennustuksia, niin infoa tästä Bounty kautta Wagner-sarjasta, joka siis tuli siihen pisteeseen, että ensimmäinen tuotantokausi sen sarjan osalta on päättynyt. Ja näytän tähän, että mitä jatkossa seuraa. Elikkä mulla taas ajan puutetta tässä havaittavissa. En ehdi enää pelailemaan nyt hetkeen teitä katsoja vastaan, vaikka arvostan teitäkin, jotka ovat siihen näihin matseihin oikeutettuja sun muuta. Ja todellakin vaan ehkä semmoset puolet, ketkä tähän asti oli tullut kysymään ihan suoraan, niin pääs pelaa sen matsin tähän ensimmäiselle tuotantokaudelle, jotka olivat siis viikot 9-10 ja toi päivämäärä välit tossa. Elikkä se oli aika lyhyt aika, mutta siinä kyllä tuli pelattua aika paljon kuitenkin loppujen lopuksi. Kakkostuotantokausi on viikot 15-18 ja se alkaa siinä 11. huhtikuuta noin ja loppuu sitten 4. toukokuuta siihen helatorstaihin suurin piirtein. Ja kolmas tuotantokausi tulee vielä sitten Matti myöhäisille viikoille 23-25, joilla on silloin vielä vähän enemmän aikaa kuin tavallisesti tietysti. Useimmilla on kesäloma ja mulla on vielä kesäkuussa varmasti oletettavasti enemmän aikaa kuin heinäkuussa. Ja noin päivämäärävälit menee 6-24 kesäkuuta ja sen jälkeen sitten se on sitten siinä. Sen jälkeen mä en tuu noita Bounty kautta Wagner-matseja sitten enää pelaamaan NHL 16 ollenkaan, jotenka on tässä kuitenkin aika paljon aikaa, mutta tämmönen info tähän väliin, että mihin kannattaa sitten varautua, jos nyt ette pystyneet ottaa sitä matsia mua vastaan, vaikka olisittekin ollut siihen oikeutettuja. Jotenka marraskuun aikana pysty paketeista vetäsemään yhteen 120 erilaista NHL Movemberi, siis kultapaketeista. Olihan niitä vielä 4 muuta sitten Ruotsin liigasta, mutta ei niistä se enempää. 120 korttia yhteensä siinä marraskuun aikana ja
niistä aika suurella osalla tulee olemaan seuraavien 5 viikon jälkeen vuoden joukkuekortti. Mut joillakin ei, ja joillakin se on epävarmempaa kuin toisilla. Joten katsotaan nämä kaikki NHL-joukkueet, niiden kaikki Movember-kortit läpi, yhteensä 6 joukkueen dioissa kerrallaan, joita siis tulee yhteensä 5, koska 6 × 5 on 30, ja NHL:ssä on 30 joukkuetta. Tässä on ensimmäinen dia, tässä on Anaheim, Arizona, Boston, Buffalo, Calgary ja Carolina. Ja täällä sitten tietysti on 6 × 4, eli 24 eri Movember-korttia per kuva. Eli nämä diat saattaa ekaksi näyttää vähän semmoisilta epäselviltä, mutta toi eka numero sen nimen perässä on ainoa oikeastaan, mikä nyt teillä on silleen, että mitä sillä on väliä. Eli mitä parempi se on, niistä todennäköisempää on, että se on joukkueessa. 100 on se, että se on varma toty, 0 on, että se ei todellakaan tule totyyn. Sitten siinä on perässä se kirjain tai toi merkintä. D, C, O tai U24. Elikkä se O on offensive totu, elikkä hyökkää vuoden joukkue. D on defensive, elikkä puolustava. U24 on alle 24-vuotiaiden totu. Ja C on community totu, elikkä yhteisö vuoden joukkue. Ja sit noin 2 muuta numeroa, elikkä noin 50 jotain, mikä useimmilla on, tai sit joku toi nollaa lähellä oleva, joka voi olla miinuksella, niin niiltä teidän ei tarvi välittää niistä. Mä kirjasin ne itelle vaan muistiin siihen. Ne on niitten pelaajan tältä kaudelta toi Fenwick ja Korsi lukemien keskiarvo, jotenka ei niistä se enempää. Mä kirjasin sen vaan siihen, että mä kattelin parempia mahdollisuuksia niille, että mitkä vois olla puolustavassa vuoden joukkuessa ja näin ollen. Joten aloitetaan tuosta Anaheimista. Getzlaff Perry. Ei riitä. 0. Kesslerillä on ihan ok saamat 20%, sanoisin. Hampus Lindholm on jo varma C-totyssä. Arizonassa siellä Smithille, Duclairille 0. Domi, koska se on vasen laita, niin sen takia sillä on yllättävän hyvätkin mahdollisuus päästä U24-totyyn, mutta silti vaan 20%. Elikäs niin. Ekman Larssonin aika, itse asiassa aika hyväkin kausi jossain Arizonassa. Kyllä veikkaisin, että se voisi olla jopa joko puolustavassakin totyssä, siis oikeasti tuo Ekman Larsson. Se on pelannut niin hyvin tuossa. Sitten Bostonissa niin Rask, Krejci, Pastrnak ei tule saamaan totyyn, mutta Bergeronille se on varma. Se on vaan niin, siis se on niin varmasti siellä puolustavassa vuoden joukkueessa. Sitten mä olin tosi yllättynyt tuosta Evander Kanein statseista, että sillä on jopa pienet saumat puolustavaa vuoden joukkueeseen. Mä en oikein edes tiennyt aikaisemmin, mutta joo, Enis Aikkel Ristolainen, niin ei. Miksei Aikkel tai Ristolainen, koska niistä tuli ne Flash Forward-kortit, ja yksi niiden tarkoitusperä oli, just kun EA lanseeras, ne oli se, että nyt ne pelaajat ei tarvii sitten totykortteja, mutta tietysti se on mahdollinen, mutta mä en todellakaan usko siihen. Siksi 0. Calgaryssä Monahan on aika varma community-totyyn, samoin Hamilton, se on ihan 50-50, ja Brody on varma, elikkä community-totyys voi olla peräti 3 Calgaryn pelaajaa, ja Johnny Gaudreau on myöskin varma U24 vuoden joukkueeseen, elikkä Calgaryssä aika vahvaa movimeininkiä tällä kaudella ollut, vaikka ne on siellä melkein liigan pohjalla. Ja se onkin ainoa tommonen joukkue, mistä on melkein kaikki pelaajat on aika varmoja moveja tässä vaiheessa, koska Carolinastakaan niin sieltäkään ei mitään ihmeellisyyksiä löydy. Erik Staalilla on aika hyvät lukemat, niin mä annan sille ihan tommosen pienen saamaan puolustavaan joukkueeseen, mutta en mä kyllä siihen usko juuri mitään, mutta sillä oli vaan niin hyvät statsit tuolla. Siinä oli ekat joukkueet, sitten Chicago, Colorado, Columbus, Dallas, Detroit ja Edmonton. Chicagossa on myöskin taas tosi paljon varmoja totyja, niin kuin tuolla Calgaryssäkin oli Taves Keino varmoja, Kiitti on ihan 50-50, EA voi pistää se sinne ihan vaan sen nimen puolesta, tai sitten jättää sen pois, ehkä ne pistää sen nimen puolesta niin kuin viime vuonnakin. Ja Panarin on vähän vaan 45%, koska siitä on se Flash Forward-kortti, mutta silloin niistä kaikista, joista tuli Flash Forward-kortti, niin Panarinilla on parhaimmat mahikset saada se kunnon toty vielä, koska sillä on niin paljon niitä pisteitä. Sitten toi Colorado, niin Duchesne, Barry, en usko, Landeskog ja McKinnon, ne on ihan todennäköisiäkin tuohon U24-totyyn. Bobrovski saa 0 Kolumbuksessa, Folinolla on yllättävän hyvät puolustuspään statsit, voi olla tuossa puolustavassa vuoden joukkueessa, ja Ryan Murray on aika varma tuohon U24-totyyn. Se on itse asiassa varmin pakki, mitä tuossa U24-totyys voi olla. Jamie Benn, Tyler Seguin ja John Klingberg saa kaikki Dallasista 100, kyllä ne saa sen totyyn, ja Sharpi ei todellakaan saa. Detroitista, siellä on ollut näillä hyvillä äijillä aika yllättävänkin heikkoja vuosia, tosin Datsyk on vaan ollut loukkaantuneena, mutta se on niin libero omassa päässä, vaikka se on ollut loukkaantuneena, niin annan sille kuitenkin ton 10% tuohon.
Zetterbergillä on ollut ihan semmoinen keskivertovuosi. Ja Grunwallilla on ollut tosi heikko. Ja Larkinin, niin se ei vaan riitä silloin flash forward. Edmontonissa Taylor Hall on just se, joka voi korvata ton Panarinin tuolla offensiivetotun vasemmalla laidan hyökkäyksessä. Koska jos ne päättää jättää Panarinin vaan pois sen takia, jos sille tuli se flash forward kortti, niin sitten voi ottaa Hallin tilalle sieltä. Se on lähin vasen laita tällä hetkellä. Mut muut, niin McDavid, flash forward, en usko enää. Everton, Nugent, Hopkins, McDavid, kaikki nollat. Florida, Los Angeles, Minnesota, Montreal, Nashville, New Jersey. Floridassa Luongolla on aika realistiset mahdollisuudet saada toty jompaa kumpaa, kun offensive ja defensive on siellä ykkösmaalivahtina. Jaeger nolla, mutta ei kai siitä kannata valittaa, se saa niitä merkkipailuja ihan kunnolla muutenkin. Ekblad 100, se on varma. Bjugstad 0, ollut loukkaantuneena. Doughty 100, kaksi puolustavaa Totvi-kentällisen korttia. Ja siis se on varma, niin kuin viime vuonnakin. Carter 0. Sillä on ollut vähän huono osumatarkkuus tänä vuonna, mutta muuten se on ollut ihan hyvä, mutta se ei riitä EA:lle. Lucic 80. Kuten huomataan, niin täällä Milan Lucic sai jo kolmannen puolustavan, eli kakkosketjun Totvi-kortin, eli se nousee kärkeen sillä Chris Kreiderin kanssa. Kreider ja Lucicilla on 3, ja mä annan niille molemmille 80%, koska ne on siis... Kyllä se kertoo siitä, jos niitä valitaan näihin totveihin vuoden mittaan, niin niiden totut on kyllä aika varmoja. Niin Milan Lucic 80. Ja Tyler Toffoli on varma yhteisvuoden joukkue 100 sille. Minnesotassa Parise Dubnik Dumba niille kaikille, niin en anna mitään nollaa. Mut Suter on aika varma puolustavaa vuoden joukkueessa. Se on siis 75. Montreal Price. Loukkaantuneena ollut. Päsiretti ei vaan riitä. Subban on 50-50 offensivea. Se voi olla myös defensiivessä, mutta jos ei pisteet riitä, koska EA nyt voi pistää vaikka mitä sinne defensiiveen sitten loppujen lopuksi. Ja Galchenyuk, no sillä on ihan ok määrä pisteitä kyllä. Kyllä mä annan sille hieman tämmöset ihan lievät mahikset tuohon U24-totyyn. Mutta sen pitäisi kyllä alkaa takoa niitä pisteitä nyt tässä hiljattain, että se pääsisi sinne, nousee sinne sentteriosastolle. Koska nämä prosentit on niinku tän hetken näkökulmasta. Ja siinä vaiheessa, kun ne totyt tulee ulos, niin voi olla vähän eri tilanne silloin. Nashvilles Weber, no se on kyllä tulee ole aika varma vakio, vaikka mitä se oikein tekisi siellä. Rinne, aika heikko kausi, nollat, Neil nollat. Forsberg on ollut ihan liekeä viime aikoina. Ja se meinaa sitä, että se on parantanut sen mahdollisuuksia kaikista eniten suhteessa muihin. Mä pistän sille jo 80, koska se on oikea laita. Ja se on U24-pelaaja. Sinne mennöön, todennäköisesti. New Jerseyssä Schneider ei vaan riitä. Kammaleri loukkaantuneella. Larsson on toisiksi paras vaihtoehto tohon, tai siis toisiksi kovimmat todennäköisyys mun mielestä tohon U24-totyn puolustavaan pakkipariin ton Ryan Murrayn jälkeen. Ja Henrik on tällä hetkellä kamppailemassa yhteisön totyssä äänestyksessä, tai jos sit tulee se äänestys. Ja se on ainoastaan päässyt tonne äänestykseen sen takia, koska sillä on se Movember-kortti. Ja se on jopa yllättävän lähellä, vaikka se ei kyllä ole kyllä sitä ansainnut siis. Mutta se voisi jopa saada sen. Katsotaan mitä tulee tapahtumaan. Sitten New York Islanders, Rangers, Ottawa, Philadelphia, Pittsburgh, San Jose. New York Islandersin totuilla on kyllä aika kamala vuosi ollut. No ei nyt sinällänsä. Tavaris Okpo on ihan laatu suorittamista, mutta niiden pisteet ei vaan riitä. Halak loukkaantui tossa just. Se oli muuten tosi ihmeellinen se banner, mikä EA pisti, että siellä... Niin joo, Halak loukkaantui, mutta silti EA pistää merkkipaalun, koska EA. Ja sit siellä on lopussa vielä, että anyways. Toi on kyllä vähän semmonen, en oo nähnyt EA-bannerissa sanaa anyways, niinku jo lauseen perässä kyllä muistaakseni. Ja Nelsoni ei vaan riitä. Lunkka voi tulla offensiveen tai defensiveen maalivahdiksi sinne. Ryan McDonagh, ihan lievä loukkaantuminen. En mä usko, että se haittaa paljon niitä mahdollisuuksia, mutta sillä on ihan selkeät saamat tuohon puolustavaan vuoden joukkueeseen. Nash on ollut loukkaantunut, ja Kreiderilla on se 80, niin kuin mä mainitsin aiemminkin. Ne syyt sille, 3 puolustavan kentällisen Totvi-korttia tähän mennessä. Ja se onkin oikeastaan se vakioisteinen totuja, koska tämän jälkeen seuraavan kuukauden ajan tuleekin pelkästään totuja. Tää on viimeinen viikon joukkue näitten viikon joukkuekorttien kanssa. Seuraavat tulee olemaan sitten totuja. Ottava Carson, ihan varma, satanen siitä. Turris 0, loukkaantuneena ja muutenkin kyllä aika heikko kausi. Stone 80, U24-totyy. Se voi olla jopa hyökkäävässäkin kentällisessä, mutta se tulee todennäköisesti olemaan siellä kolmosketjus ennemmin, koska
Silloin vaan niin hyvät puolustustätsit. Ja Mike Hoffman on 100. Siitä tulee yhteisön toty, koska se on sinne valittu jo. Sitten Philadelphia Claude Giroux. Täällä Giroulle toinen puolustavan kentän totvikortti. Ja kun tiedetään, että se on niin kuin normikorttikin on niin hyvä, niin mä luulen, että EA ei nyt voi vastustaa kiusausta. Ja mä annan Giroullekin 65% peräti tästä, että se on jopa yllättävän varma. Voracek on ainoa, joka saa lukemaan 90 multa, koska se on lähes varma tuo yhteisövuoden joukkue. Sitä ei ole lukittu siihen, mutta se on lähes varma. Sitten toi Braden Schenn, niin mä... Se on saanut yhden puolustavan kentän totvikortin, niin mä annan sille 10 tohon. Se voi ehkä jopa tapahtua, en usko kyllä, mutta sillä on yksi puolustavan kentän totvikortti, niin siis mä annan sille ton 10. Ja Strite loukkaantunut, niin ei ollut tossa ja nollat sille, joo. Pittsburgh Crosby 100, koska pakko olla Crosby offensive totyssä. Malkin 3-5, jos se alkaa tekee niitä pisteitä tai edes pitää samaan pistettä, niin se voi nousta sieltä, mutta en mä anna sille enempää kuin 3-5 tohon. Ja Kessel, ei, nolla, määttä. Yllättävän huonot statsit sillä kyllä. -3,6 siellä Korsi-Fenvi-kakselistolla ja ottanut silti 56% hyökkäyspää päässä niistä kaikista vaihdoista aloittanut siellä, niin en kyllä pistäisi tuohon mitään mahkuja tolle määtälle. Sitten San Joseessakin ollaan kyllä hyvillä meiningillä menossa, paitsi Martin Jones. Ei välttämättä En kyllä usko, mutta Pavelski tai Thornton, niin ne voi olla sekä puolustavassa että hyökkäävässä. Thornton on jopa todennäköisempi olla puolustavassa vuoden joukkueeseen. Ja Brent Burksilla on niin paljon pisteitä, että mä näyttäisin sille 100% tuohon, se saa offensiva toty. Pavelski Thornton voi olla jommas kummas. 80 peräti niille sen takia, koska ne voi olla todellakin jommas kummas. Sitten viimeinen dia, St. Louis, Tampa, Toronto, Vancouver, Washington, Winnipeg. Tarasenkon pisteiden tehtäily on vähän hyytynyt tässä viime aikoina, mutta se on oikea laita. Silloin vielä semmoset ihan ok mahikset. Laitan sille 20% sinne, mutta loppujen lopuksi aika heikot, kun vertaa muihin. Shattenkirk 0 ei vaan riitä. Steini 0 ei vaan riitä, plus loukkaantumisiin. Päkkes 6-5. Vaikka toi on toi Fenwick-Korsi on yhteensä keskiarvolla -1,8, niin se on ottanut siis vain ja ainoastaan 38% aloittanut sen vaihdoista hyökkäysalueella. Siis, siksi toi on itse asiassa jopa yllättävän hyvä tuo -1,8. Jotenka, ja sitten sen lisäksi Backesillä on 2 puolustavan kentän totvikorttia. Se on aika varma puolustavaa vuoden joukkueeseen. Tampassa Stamkos, mä pistän sille 10 vaan sen takia, koska sillä on nimeä. Siis en mä nyt muuten. Bishop 100. Vaikka se ei ole ihan varma tuohon yhteisövuoden joukkueeseen, niin se on niinku käytännössä 99,9% varma, että se tulee sieltä. Ben Bishopista tulee toty, sanon näin. Tyler Johnson tosi heikko kausi. Truan vielä heikompi. Nollat niille luonnollisesti. Ja Torontossakaan ei voida kauheasti hurrata. Riemstike loukkaantumisiin. Riley, FF-kortti, Kadri ei osu kohti maalia kyllä oikein millään. Ja sitten toi Tyler Bozak, niin silloin yksi puolustavan kentän totvikortti, niin mä pistän sille 10 siitä. Vancouverissa niin Henrik Sedin on mun mielestä jopa todennäköisempi tonne puolustavaan vuoden joukkueeseen, mutta sekin aika epätodennäköinen, pistän 10 sille. Daniel Sedin sen sijaan on vasen laitahyökkäjä, ja jos Panarinista ei tuu totyä sen takia, koska sillä on FF-kortti, niin hallin jälkeen Daniel Sedinillä on seuraavaksi niiden pisteitä vasemmista laitoista. Joten mä pistän sille peräti 20 sinne, mutta ei niin paljon kuin hallille. Hallin mä pistin 3-5, mutta Daniel Sedinille 20. Vyrmata? Ei kyllä. Ja Horvat? Ei. Ei. Nollat. Washington Ovechkin 100, koska totyssä pitää olla Ovechkin. Backstrom voi olla sekä offensiivisessa tai puolustavassa. Ja mä pistän sille sen takia aika kovatkin prosentit, 5-5, että se ennemmin saa totyn kuin on saamatta mun mielestä. Koska silloin mahdollisuudet molempiin. John Carson 0, silloin on ollut vähän heikohko kausi nyt tänä vuonna, vaikka viime vuonna tuli se totu, tai siis heikompi kuin viime vuonna. Ja Jevgenin Kuznetsov 100, koska siis kyllä. Se saa totyn. U24 totu ykkösketjussa. Ykkössentteri tulee olemaan siinä totyssa. Kyllä, näin on. Ja sitten viimeisenä Winnipeg. Siellä on Wheeler myöskin 100. Se saa totyn. Se saa yhteisön vuoden joukkuekortin. Kyllä. Dustin Bufflin 50. Se voi olla... se on vähän 50-50 tuossa puolustavassa vuoden joukkueessa. Sillä on yksi puolustavan kentän totvikortti. Sillä on aika paljon taklauksia. Ja sillä on ihan hyvätkin statsit itse asiassa loppujen lopuksi. Mut saas nähdä. 50-50. Ja Pavelis ja Eilers, niin niille nollat, niille ja mahiksi. Joten siinä oli yhteenveto näistä kaikista moveista ja siitä, että saako ne totuja vai ei. Ja tietysti muistakaa, että
jos ne ei saa totuja, niin ne voi silti saada kortteja jatkossa. Jos ne menee kauden päätyttyä, jos niille päättyy kausi aikaisin, niin ne voi mennä MM-kisoihin, saada sieltä ipotkeja. Tai sitten ne voi mennä playoffeihin ja saada sieltä Stanley Cup-kortteja. Koska tää nyt on tarkoitettu oikeastaan niille, jotka aikoo tehdä profittia just ennen totuja myymällä niitä niiden Movemberiltä, jotka on saamassa niitä totuja, niin senpä takia tää on vähän tärkeämpi niille, mutta itse en oo myymässä oikein mitään, koska mä tiedän, että ipotkeja voi tulla ja Stanley Cup-kortteja voi tulla vielä aika paljonkin, jotenka mä jatkan niillä linjoilla sitten. Joten sitten mennään takaisin tähän viikon joukkueasiaan ja nyt niille, joilleka tämä perusmeininki ei sitten hurmaa, niin ei siinä mitään. Mä näytän sitä ennen nämä pisterajat tälle viikolle, että mihin asti ne on noussut hyökkääjille ja puolustajille top 3, 15 ja 25%, mitkä ne selitykset on ihan tutut teille jo, jotka näitä on aiemmin kattonut täällä. Jotenka muistakaa vielä, että tämän viikon joukkueen yksityiskohtaiset pelaajan kaikki statsit löytyvät Hootplazasta. Ja sinne siis, sieltä löytyy linkki suoraan tämän videon kuvauksesta. Eli siitä alhaalta tiedätte, missä on jotain tekstiä. Ensimmäinen dia, huonot totvikortit. Eli nämä lohuti ulkopuolien kokonaisuus parhaimmillaan 80, ei kiinnosta sen enempää. Joten sitten nämä paremmat totvikortit. Crosby 1%, Malkin 3%, Letan 6%, Fanöf 9%, ja sit siinä onkin se kärki oikeestaan. Ne yhteensä 4 Movember-korttia näistä NHL-pelaajista. Muistakaa, että Grantin peruskortti on Arizonas, vaikka se on nyt AHL-totvikortti itseasiassa, eli sitä voi vetää vaan HP-paketeista. Ykkösmaalivahti on aika heikko. Ja sit siellä on vielä 10% päällä tosi eliitti äijä 13, puolustaja Goligaski. Ja sitten Niederreiter ja Mark Scheifele on 13-14 siellä. Molemmat on 8-8 kokonaisuuksia. Toinen on raitti, toinen on lefti. Sitten voisi saada ihan hyvän ketjukin vielä. Ei ne 8-8 nyt niin paljon maksa loppujen lopuksi. Ja sitten siellä on vielä tuo Milan Lucic, joka, en tiedä, ostakaa movi mieluummin ja myykää, kun se saa totyyn. Voisi sanoa näin. Ja noilla muilla ei sitten oikeastaan tee mitään. Siellä on hikipisteellä, mutta ei silloin mitään väliä. Ja parhaat uutin ulkopuoliset kokonaisuudet, niin Sidney Crosby pääsi 99 kenttäpelaajana. Se on kyllä huikea saavutus tälle vuodelle nyt sitten. Sitten siellä on vielä 96 Malkin, Letang ja Giroux. Olisiko se siinä? Eteenpäin. Merkkipaaluja tuli 11 kappaletta. Kattokaa tuolla alas, mitä nimei noi on. Tästä tuli tämmönen ihan normaali näyttävä banneri aluksi. Sitten mä ihmettelin, keitä noi on tuolla? Aivan. EA pisti taas NHL ulkopuolisiin merkkipaaluihin 2 kappaletta. Mitä ne oikein meinaa siellä? Alkoiko niillä olla tylsää tai jotain? Yhtäkkiä näitä vaan tullut jo 3 kappaletta viimeiseen 2 viikkoon. Huhhuh. Sitä ennen oli tullut 0 viimeiseen, en mä tiedä, 7 kuukauteen. Huhhuh, sekin. Täällä on itse asiassa jopa heikompaa kamaa kuin tuossa Totvissa näin keskimääräisesti. Siellä on Jaromir Jagr 4%. En tiedä, nouseeko enää tosta. Mistä se voi enää saada merkkipaaluja? No, katsotaan pudotuspeleissä sitten. Jatkoa varmaan luvassa. Henri Zetterberg 5. Saattoi olla vuoden viimeinen kortti sille. Tai en tiedä. Toty ei kyllä tuu saamaan. Jeff Carter 9. Se olisi varmaan päässyt yhteensä vuoden joukkueeseen, jos se olisi tehnyt noita maaleja tossa ja saanut sitten ton merkkipaalun. Ryan Kessler 11. Ja sitten siellä on Fischer 23. Noilla muilla nyt ei sitten oikein tee mitään. Halakin kauden viimeinen kortti kyllä aika varmasti tuo merkkipaalu, kun se sai sen loukkaantumisen tosta 92. Steve Mason. Mä mietin, että pitäisikö se hankkia tuohon Bounty-jengiin tai omaakin jengiin. Mutta ehkä se nyt on vähän liian kallis. Se potki oli paljon halvempi. Luonnollisesti. Mulle on nytten antaa olla. Viimeinen dia, potkit ja sitten tuo FB-kortti Brad Richards, jonka se sai 2004 kaudesta. Sieltä kun se voitti Lady Bingin ja Conn Smythen ja Stanley Cupin Tampassa, vaikka se ei kyllä ollut sen pisteennätyskausi. Ei, se oli Dallasissa 2010 vai 9 hetkinen, mutta tuo Richards top 4% teoreettisesti 97 kokonaisuutti ulkopuolella. Se on myös 96 kokonaisuus Brent Seabrookin ulkopuolella, joka on top 5%. Siinä on oikeastaan kaikki, mitä tästä diasta löytyy tietysti. Siellä on Vermette ihan hyvä, ihan ok hyvä, mutta ei pääse edes tässä vaiheessa vuotta prosenteille. Ja Ratko Kudaskin pääsi pisteelle, mutta juu. No Talbot ja Jones oli maalivahteja. Olisiko se siinä? Mä kävin tää aika yllättävän nopeasti. Onko mulla vielä jotain muutakin asiaa täältä? Voisin mä toi yhteisön vuoden totun, eli mitä tulee ensi viikolla, niin katsoa sen sisällön teidän kanssa nyt läpitte. Eli kahden ekaan ketjuun, niin siellä on enää 7 pelaajaa mahdollista tulla. Ja
Noi kaikki muut on aika lailla varmoja. Siellä on Wheeler 100 rossaa, Toffoli 100 rossaa, Hoffman 100 rossaa, Ryan 90 ja Voracek myöskin 90 siellä. Ja sitten noi muut loput prosentit jää Monahanin ja Brassardin välille. Ja Monahanille siitä se sanotaan 75 ja Brassardille 45. Elikkä Monahanilla on etulyöntiasema tossa, että sit on todennäköisemmin tulossa se kuin Brassardista. Puolustavaan kenttään on 5 pelaajaa vielä Tyrkylle. Siinä tuli ihan viime hetkellä toi Kutsuria mukaan, mutta ei sitä varmaan noterata mitenkään. Mä laitoin sille 10 kuitenkin tonne. Koivu on varma. Mikko Koivusta tulee siis yhteisön totykortti ensi viikolla. Söderberg on melkein varma 90% sinne. Ja sitten ton viimeisen paikan, niin sen oikeastaan ratkaisee Marian Hossa ja Adam Henrik. Jos sit tulee äänestys, niin mä luulen, että Henrik saattaa voittaa se, koska silloin se Movember. Mut jos ei, niin mä luulen, että Hossa ottaa se etulyöntiaseman 60-40 lukemin. Ja sitten vielä toi NHL ulkopuolinen kenttä, niin siellä oikeastaan Nylander ja Matthews on varmoja. Sitten noi vikat paikat, niin siellä on Richie, Lass ja Griffith ja Heatley. Kaikki pistää sinne Richiein, koska se moderaattori vaan länttäisi Richiein sinne aika brutaalisti sinne. Ilman oikeastaan mitään perusteluita vaan saman tien. Jotenka se sitten varmaan vie sen paikan noilta muilta, mutta ehkä se Lass ja Griffith saa totit muutenkin offensivessa tai offensivessa Lassille ja sitten tossa U24 tossa Griffithin kanssa. Mutta en mä tiedä, kyllä se Heatley voisi sinne huvikseen kampanjoida. Ihan sama mulle. Sitten noin NHL ulkopuoliset pakkiparit, niin se on Theodore on lähes varma, vaikka sillä on FF-kortti. Se ei näköjään ole väliä nyt sitten tässä, vaan sitten tulee totu näköjään kuitenkin, koska yhteydessä saa päättää, mutta jos ei saa päättää, niin silloin en kyllä usko. Ja toi vikapaikka, niin siellä on Morrissey ja Lindell. Lindell tuli myöhässä mukaan, mutta Morrissey on silti vähän etulyöntiasemassa just sen takia, koska moderaattori vaan länttäisi sen sinne ehdokkaaksi, ainoaksi ehdokkaaksi, ilman mitään perusteluita. Kattokaa vaikka Morrissey statsissa, se ei ole mitään verrattuna Lindelliin. Siis come on. Siis se oli ihan brutaali se niinku valitsemisprosessi sinne, että kaikki muut käytännössä oli mainittu siihen mennessä, paitsi Theodore ja Morrissey ja Richie. Siinä vaiheessa, kun moderaattori teki päivityksen, okei, nyt tänne NHL ulkopuolisiin ketjuihin ovat ehdolla Nick Ritchie, Gio Theodore ja Josh Morrissey. Mä en voinut uskoa silmiä, että on tää kyllä huono tämä. Kuka tää moderaattori on? Siis come on, tässä mitään järkeä. Sitten pakistut vielä, okei, maalivahdit. Peter Buda ja Ben Bishop tulee olemaan maalivahdit siinä tiimissä. Sitten pakistoon, niin Brody, Lindholm ja Ekblad on kaikki varmoja. Ja se vikapaikka tulee menee Hamiltonin, Strollmanin ja Myersin välillä kamppailuksi. Hamiltonilla on etulyöntiasema 50%, Strollmanilla on 40 ja Myersilla on vaan 10. Ja siinä se yhteisö toti tulee olemaan sitten. Ja oli nää sitten loppuhepinet tältä erää. Ja tässä tulikin info varmasti ihan riittävästi. Jotenka näkemiin tältä erää. Ja ensi viikolla eka totyvideo yhteisön vuoden joukkueesta. Jotenka sitä vennaille maa. Muuten se oli siinä.